Joo, tervetuloa meidän toimistolla. Ajateltiin, että tässä ekassa jaksossa voitaisiin esitellä tää teille silleen vähän niinku coolimmalla tavalla. Niinku siinä Crips-ohjelmassa. Millä se on? Cribs? Joo, niin. Crips. Crips homies in the house, man. Gangsters for life. Lopeta. Fuck life. Gangster. Ville, lopeta. Oh. Toi Ville. Yeah. Lopeta. Kuten huomaatte, niin se vetää aina noin roolit ihan täysin yli. Häh? Lopeta. Mun sisällä asuu pieni gangsteri. Sen nimi on Gandogi Roba. Swag on nimi. Tulkaas kattoo, täällä on meidän studio. These are my hoods. Täällä mä teen mun taikoi. Tossa on Miisan show nurkkaus. Se oli ennen semmonen kivan kotosa, mutta me tehtiin siitä cooli. Käännettiin noin seinät ja ollaan tägätty tonne seiniin tommosia omia juttuja. Ja me varmaan maalaillaan sinne vähän lisää kaikkea, että se tulee semmonen tosi underground mesta. Ja tossa itse Miisakin on istunut, kun ollaan kuvattu aamushowta. Että on tuoliarvo varmaan 1 000 000 tällä hetkellä. Se voi olla, että me myydään se jossain huutokaupassa ehkä joskus. Ja lähdetään varmaan ainakin Bostoniin hengailemaan tai ainakin Brooklyniin. Ja hankitaan frendeisiä. Kyllä, kyllä. Ja täällä on meidän green screen. Ja näitten valoteho on varmaan 10 000 wattia. 10 000 wattia. Voiks me jotain siitä Villen fanaattisuudesta näitä valoja kohtaan? Mihin me tarvitaan 10 000 wattia? No, kato, pitää olla bling bling. Kato, niin. Valoa, joo. Välkettä, niin. Sähköpää, settiä. Kyllä sä tiedät. Ai! Onks meillä työterveys? Tarviiks me johon? Sori, en. Ja tossa on meidän ikioma sohva, jos voi vaan hengata. Ja keksi kässäreitä. Niin. Toi itseasiassa mun vanha sohva. Mä oon löytänyt etun siitä varmaan 5 kertaa päiväunilta. Tässä on meidän äänieristeet. Ja näihin voi vaikka huutaa. Talk life! Eikä muuten kaiju. Kuunnelkaa vaikka. No okei, okay. Ihan pikkusen kaikuu. No, ihan vähän vaan. No, mutta ei saa. Kyllä on auttaa siis tosi paljon. Tässä on meidän keittiö. Ja perinteisesti näissä ohjelmissa on ollut tapana näyttää, mitä on jääkaapin sisään. No, meillähän on täällä tietenkin maksalaatikkoa. Perinteistä sellaista. Rusinoilla. Tiistaithan on meidän virallisiin maksalaatikkopäiviin. Tässä me syödään tätä Jumalan lahjaa maailmalle. Älkää kertoko Eetulle, nimittäin mä söin maksalaatikkoa kerran myös torstaina. Ja täällä on meidän alttari. Tuolta ylhäältä löytyy meidän pomo, The Boss. Ja täältä seinältä löytyy meitsin ottamia ihania hipster polaroid-kuvia. Noi, odotetaan hetken aikaa, että tää kehittyy. Tässä on meidän hengausmesta. Tähän me aina tullaan rentoutuu ja me pelataan Xboxina valkoisilla klippasohvilla. Tai siis sä pelaat, kun mä teen töitä. Kyllä Ville oikeesti tuossa pelailee kanssa, että me ollaan pelattu aika paljon tuota Fifaa ja no, mä oon tietysti rökittänyt sen joka ainoa kerta. Mä kyllä vähän huijasin. Kyllä me tossa silloin tällöin aina Fifaa pelataan töiden jälkeen. Ei tulla menee kyllä vähän tunteisiin, kun meitsi aina voittaa sen. Kyllä tää tekonahka tuntuu tosi hyvältä pyllyn alla. Älä muuta sano. Tässä on meidän työpiste, jossa me molemmat raadetaan niskalimmassa duuniin. Tai siis mä raadan. Joo, tossa istun minä, vieressä Ville. Ja täällä meillä on tuuletin, mistä saa lämmintä ilmaa. Mä säädän sen heti aamusta yleensä täysille. Mä yritän lämmittää ton jätkän kylmää sielua. Wow, hei. Mulla sentään on sielu. Servende.